No niin, viimeksi tuli tuolla Figalissa vähän seikkailtua ja mätkittyä kaikenlaisia sikoja ja sääskiä perkele. Mutta tällä kertaa päästiin ihan tänne kaupunkiin, jonne me mennään täältä ihan varaston kautta. Meidän uuden hienon cowboy Stetsonin kanssa. Soko. Eiks näytä hienolta? Kono nioi wa ensiki jana. Ensiki? Betsune merkionaito tomo yu. Nosu gando ryou dake de toreru rea na kaobutsu ja. Iyo to mazereba bakuyaku ni, abura to awasereba nenryou ni naru. Bussou na mono ne. Hontou nara. Utagau no wa jiyou ja yo. Ano shounen ni wa nigerareta ka. Tonikaku, machi ni wa haireta. 船関係の組合に行ってみよう。これだけの倉庫があるなら、その手の組織がニア船大工も仕切ってるはずだ。できれば公開誌も欲しい。うん、それは激しく進めるぞ。次も漂着で済めたは限らんからの。武器も探そう。そうすれば俺も助太刀できる。だから背中の。いや、それは断る。 Ei ole vaihtoehto semmoinen. Mutta, klepto taas näin. Tää varasto täältä niinku asiaan kuuluu. No, mutta lähdetään sinne meneen täältä. No niin, siinä on komeita päättäjä meillä. Mä pelisin näille. Kestää tollaselta isolta veneeltä niinku ainakin viikko, kun se tulee Logresista Midgandiin. Ihanko näin? Sanoo, että se pelastaja Artorios on siellä. Tykkäisin nähdä sen munavin silmin, mutta se on vähän turhan kaukana niinku matkailtavaks. Viikko laivalla vai? No, en mä sitten taida niinku nuida sinne. Arttu perkele. Noni. Mitäs teillä on? Piilottelette tämmösiä holopalloja täällä. Täällä on ilkeänäköisiä vahtoja. Varastaa täällä vaarallista kamaa. Kukaan ei pääse sinne ilman lupaa. Joo, ei me sieltä tullutkaan. Voi perse. Kaikki meidän rahdit on tuolla paatissa niin suunniteltenkin. Mutta toi avi on vähän pistänyt beatdownia sinne tarkastuksille. Disasterin jälkeen, se on aika ohjeita härdelliä. Nää tarkastuksella on kaikkein hyvissä omissa intresseissä. Apin säännöt pitää asiat rehellisinä ja tasa-arvoisin. Right. Mites sulla? Mä olen kokkikunattara taimasini narunda! Mätäsi mo! Papa ja mama on mamotte agerino! Jigauzo! Taimasi wa Gooma kara sekai o mamoru senshi nanda! Papa toka mama toka janakute, minna o mamoranakya ikenain da zo. Sonna no muzukashii yo. Sou. Souyu muzukashii koto o shiteru kara, Taimashi sama wa erai nda. Taimashi sama tte erai ne. Marude seigi no eiyuu ne. Futsuu no ningen ni totte wa jissai sou nan darou kedo. I will work hard to protect my friends. Retori Teresia. Teresa kyllä manipuloi paria Malakimin lasta yhtä aikaa. Se tarkoittaa, että se pystyy tuplaan ne kuulettavat artensa. Okei. Okay. Näin semmosen blondin tuo kävelevän ihan yksin siellä. Sillä oli semmonen läskikirjakin mukana. Joo. Näki. Kypärikölikköjä. No, siellä on tämmösiä mörköjä tuolla meressä täällä päin, että piraatit, jotka jahtaa noita kauppaveneitä, niin ne on niitten kimpossa kuin hyeenä. Mutta ei ne pääse siitä karkuun enää kauempaa. Täällä on semmonen erityinen häkki, missä on niitten nimi oikein. Erityinen häkki piraateille. Merirosvoja.
tuommoista lisää on sitten katsotaan tuo elämäpulloa olopalloja. Teillä ei ole mitään sanottavaa. Ja täällä on tämmösiä janttereita. Todellinen kaunotar, eikö sokki? Hän on tämmönen viimeistä huutoa karakoitten parissa. Pystyy niinku tuo avomerillä vaan painaa isolla määrällä rahtia. Rahtaa noi kaikki resurssit tonne pohjoiseen, joka kulmaan imperiumia ja tuo kaikki kamat tänne hellavesi. Näin se mennä, näin se mennä. Ei päästä tuonne. Taadon tuommoiset. Kiitosta tuosta. Tuli toi sormus hommeli. Okei. Tämän kaapun karuille mennään käppäilemään. Niin. Mites teillä on asiaa? En mä oo sua kyllä täällä aikaisemmin nähnyt. Rekisteröitkö sää vieraaks vai? Joo, ei me tommosia terroristeja täällä kattella kauaa hellavesissä. No, rikollisia on ihan samassa. Mielikin. Pidätä holopallot mukaan ja sitten menoksi. Mites teillä? Hellavesillä on suurin määrä manaajia täällä pohjoisessa, kun ne sinisiä. Joo, niitä johtaa toi Teresa Linaressi, toi pretoreitten pretori. Pistä pari tommosta, pari sataa demonia sen eteen, niin se jees, silmää vinkkauttais. Niinpä, verrattuna 3 vuotta sitten tapahtuneeseen. Tää on melkein kuin uni siitä, kuinka rauhallisia asiat on nyt. Tää on kaikki kiitos manaajille, kun ne jähtäis noi demonit hemmettiin täältä. Joo, kiitokset manaajille, kiitokset vain. Joo, pitäis hoitaa jotain hommia tuolla laivan kanssa. Onko täällä ketään, joka vois auttaa mua? Joo, tää paikallinen logistiikka. Kilta, niin se hoitaa kaikki nämä laivahommelit siellä täällä. Mä oon painellut vaan tuolta tietä pitkin niin kuin se oli. Joo, kiitti, mä en kysy sen sieltä. Mitäs vaari? Enpä oo nähnyt Dianaa nyt vähän aikaan täällä, että kai se näiti medissä sanoi, että se meni. Se sai toi noin miiselsit, mitä tänne oli. En jaksa googlettaa tuossa välissä, että laitetaan siihen tekstiä oikein sitten myöhemmin. Joo, tää koko pyhättö on omistettu Empyriaanille. Tarjoa sille sen rukaukset selvästä visiosta. Silvä. Tehdään näin. Sitten. Ei mennä ehkä vielä tuonne. Mä tykkään koluta joka perhänän paikalla. Asoko ga kumiai? Oh, yosasou na bugu ya ga aru. Funadaiku na hanashi wa makaseta. Otoko tte ikimono wa omocha o miru to gaman dekin no ja na. Honto. Honto ni. Koko fune no kumiai? Daire me. Waru agaki o shiyagatte. Mattaku da. Aitsu ga shinde ireba konna mendou na koto ni wa. ねえ、ちょっと船の修理を頼みたいんだけど悪いが、今はできないなんで商船組合は業務を停止しているのです清涼大魔師、テレサの名においてテレサ様二号、口を聞いていいと許可しましたかテレサ様、我々へのパスはいつまで続くのでしょう。全部ダイルがやったことで。ダイルが遠赤の密輸を行っていたことは明らか。放置した組合にも連帯責任を負ってもらいます。それが秩序維持のために、清涼が敷いた規則です。
違いますか？いえ。ダイルは我らが捕らえ、聴取の上処罰します。事件が決着すれば営業再開の許可を出しましょう。ハバハバ。そこな娘、そんな格好で寒くはないのですか？南方から着いたばかりで、ノースガンド領がこんなに寒いとは。女子が体を冷やしてはいけませんよ。お気遣い感謝します。いやはや、これが清涼のやり方か。窮屈くつくつの世界じゃな。事情は分かった。ダイルってやつを捕まえれば修理を頼めるのね。そうだが、今のやつはゴーマだ。逮捕に向かった兵士を何人も殺して逃げた。タイマシでなきゃ捕まえるのは。ダイルは郊外の小さな村の出身だと聞いた。故郷に手がかりがあるかもしれない。トカゲの顔をした凶暴なゴーマだ。殺す気で行った方がいい。おい、万が一ってこともある。打てる手は打っておこう。公開紙も欲しいの。用意しておいて。joo, joo, se oli nätti tyttö, nätti tyttö, joo. Daili on tommonen demoni mikä tää oli? Taikuri, joo, taikuri. Joo, tämmösellä tämänhetkisellä kylmällä ilmastolla, niin eiköhän sen pysty tappaa ihan helposti, kun se on horroksessa tossa. Muista, että ei hän oo ihminen enää, hän on ilkeä, ilkeä monsteri. Älä anna armoa. Aato armies. Semmosen kohtais. Jos se on, sulla on ihan samaa juttua. Okei. Okay. Tämä on sanottu sama asia kuin kunnon NPC. Mitäs me nyt tehdään? Tää tappaa meidän elinkeinot kokonaan. Tulee demonisaatio. Joo, ei oo mitään mitä me voitais tehdä. Me mennään apina ohjeita vastaan. No, en mä voi uskoa, että asiat ihan tällä tavalla meni. Mutta no, no. Mitäs sulla olisi? Et sä myy mulle. Mutta se joku pärstä kerroin juttu nyt käynnissä. Mä en liian ruma vai? Häh? Joo, Pretoreilla on tommonen kova resonanssi. Ja ne pystyy kiinnittyy suurempaan ja suurempiin malakiimeihin. Niitten uniformut on taas erilaisia. Kyllä sä nää pystyt erottaa vähän etäisyydeltä silleen. Joo, toi appi, niin se johtaa koko maailmaa, niin on parasta, että tiedät ainakin jotain niiden organisaatiosta. Mitäs teillä? Ne mä nyt tappo mun vaari ja mummu, kun mä olen pieni. Äiti sanoo, että mun setä ja täti ja serkut, niin kaikki demonit söi niitä. Kaikki, jokainen. Joten mä enää surullinen. Mä oon ajat tappo noi demonit ja kosti mun perheen. En mä oo kans myöskään surullinen. Luojan kiitos noista manaajista. Jee jee, manaaja. Manaaja. Sinisiä manaaja. Puhuen hienosta kostua kohtaan. Okei, täällä on kaikenlaista. Mä voisin käydä täällä vähän sisäpuolella. Käydä pistää rukous pystyyn. Mitäs täällä? Ja me mennään kohta naimisiin. En voisi olla onnellisempi. No, siinä on kaksi meitä. Manaajat.
hoiti meidät kärsimyksen käsistä. Niin kun demonit tuli ja uhkas tehdä vaikka kaikenlaista jännää. Me ei voida kiittää niitä tarpeeksi. Me voidaan vaan rukeilla niiden turvallisuuden puolesta. Joo. Toivottavasti noi Tereson palvelukset alkaa kohta. Mä haluaisin kuulla uudesta maailmanjärjestyksestä. Ei siihen kauan mene, joten odotellaan vaan täällä, että tottelevaisuus tulee järjestyksestä. Muista se. Kyllä, äiti. Yes, mother. Okei. Okay. Tämmösiä kölliköitä tuolta. No, ihmiset täällä ihmettelee. Eiku, ihmiset täällä painelee ympäri tätä pyhättöä. Ihan huvikseen. Kun ei ole muutakaan tekemistä, niin tullaan tänne vaan lorvailemaan ja kattelemaan seiniä. Melkein jokainen on menettänyt jonkun rakastetun ton openingin jälkeen. Jopa mun oma aviomies kaatui demonivitsaukselle ja älä itke, äiti. Nää manaajat piti huoleen siitä, että isin sielu menee Empyriaaniin. Joo, sä oot oikeas. Rukoiklaamme, että hänen sielunsa lepää rauhassa Empyriaanin sylissä. Okei. Okay. Mitä sä äijä? Tyhjyyden ja kaiken luomakunnan herra. Kaikkeuden ja eetteri. Empyriäinen innominaatti. Kuole minun nöyräkutsun rukoikseni. Vapauta meidät synneistämme. Vapauta meidät kärsimyksestämme. Tuo rentoutta meidän sieluimme. No. Kurkku kuivaa tossa. Tiedänköhän mulla siitepölyallergia. Joo, nää lamput on omistettu noille manaajille ja kaikille sotilaille, jotka antoi henkensä tän kylän puolustuksessa. Ei tässä voi oikein muuta tehdä kuin olla kiitollinen niiden avusta ja muistaa heitä. Kiitoksia. Tarkoittaa paljon, kun taistelemme siinä tiedossa, että joku on täällä takana muistelemassa meitä. Joo, kyllä mäkin teitä lahtasin tuolla Titaniassa ja muutaman kappaleen. Muista teidän muistolleen. Sitten. Vedetään nyt tosta tommonen pikä. No. Ja sitten katsellaan eteenpäin. Mitäs teille? Mitään? Polleja. Verbeenaa. Hyvin se kasvaa täällä kylmässä. Porukka jättelee tämmösiä ruukkuja vaan ympäriinsä. Aattelee, että kyllä ne täällä lumessa hyvin kasvaa. Resonanssi on toi pyhä lahja Empyriaanilta, joka antaa meillä mahdollisuuden kiinnittyä Malakiniin. Me palkolliset täällä istutaan etulinjolla tuossa bulvarkkina suojelemassa ihmisiä demoneilta. Pretorit on meidän ylempiä, mutta niillä on kans sivaria. Taloudellisia näitä hommia. Ja sitten ne voi johtaa noita uskonnollisia suorituksia. Se ei ole paikka millekään herkkäsydämiselle. Joo, tää on ihan mahtipaikka asua. Täällä on manaaja, niin täällä on tosi turvallista olla. Enpä valittais, jos nyt vähän lämpimämpi täällä olisi.
jaloviinat on noille tyypeille, jotka on aikuisia ja bensaa sieluilla. Polttoainetta. Jokainen paikka nyt tekee ne ihan omalla tavallaan, mutta juo niitä ja se on kännissä. Se on vähän niinku se säännö. Mitäs täällä? Onko sä uutta miekkaa etsimässä? Tervetuloa, tervetuloa. Niin kuin näkin, niin meillä on tämmönen tää ihan aito virallinen lupa täältä avilta myydä aseita ja harniskoja täällä. Mitäs teillä olisi sitten? Mä oon melkein kaikkia noita. Ei kiinnosta. Ei sulla. Joo, apihommaa kaikille niille janttereille, joilla on erityisiä malakki-aseita. Demoneita vastaan. Ei mulla oikein mitään mahdiksia noita monstereita vastaan, mutta teen parhaani pitääkseni kaikkien muut turvassa. Noin. Näinä päivinä, kun mä sut nähdään malakkina, niin se on ihan... näinä päivinä, kun sä näet malakin, niin se on ihan yhtä yleistä, niin kuin sä näkisit koiran tai kissa. Ja, mutta se oli kyllä aika silmän avaaja, kun eka kerran tuli tuo 3 vuotta sitten. Mistä sä luulet, että se tuli? Se tuntuu olevan elossa, mutta ei ne ole kyllä mitään vastaa, jos sä niille huurat jotain härskiä. Joo, ne on tosi mysteereitä, eikö se ookin? Mietähän taas ne mahtee. Birdsli ja hellavesi on kyljä tuolla jäätyneessä lännessä. Mä varatan sua nyt, että sinne ei kannata tuommoisten jättereitten mennä. No, ei toi jappu päästä noita ihmisiä menee pidemmäksi pohjoiseen kuin toi Valdien ruisseen toi tarkistuspiste tuolla Fikalin jää huipuilla. Jos sä läpi meet, niin sä tuhlaat aikas. Alright. Moni kyllä sulla lukua. Noin. Horidashimono mitsuketazo! Hidoku sabiteita ga, togi naoshite mitara nakanaka no wazamono datta. Masaka nage uri no shina ni そんな上物が混ざっていたとは。勉強させてもらった。それはあんたに送らせてもらうよ。ありがたい。で、手伝ってくれるの？もちろんだ。そっちの守備はどうだった？なるほど。ダイルというトカゲのゴーマを探すんだな。とりあえずダイルの故郷を当たってみるつもり。頑張ってな。一緒に行かないのか？わしもなかなか忙しい身でな、裏切り者を探さんといかんのじゃ。それに食べられたらかなわんしな。こう見えてもグルメなのよ。ではなおさら危ないな。みんな sisään paikkoihin. Mitäs täällä on? Tervetuloa, tervetuloa. Eikös se ole aika kylmä, eikö se olekin? Tuu sisään ja lepää hetkisen. Vai mitä? Ei ihan vielä. Mä otan niinku tosta save-pisteen. Noin. Sitten mä katson vielä täällä. Joo, siellä on aika kylmä. Mene tonne hellan eteen. Haluatko sä vähän soppaa? Älä nyt niin ujoo. Joo, ja ääpi opettaa meidät, auttaa meitä toisiamme. Vai mitä? Joo, sinne vaan käsi tonne takkaan, niin kyllä se siinä. Ei polta yhtään. No, näitä jättäreitä. Joo, nyt on se päivä, kun mä puhun sille. Mutta mun pitää vain puhua
hänelle normaalisti. Ihan tollain kasuaalisti, että miksi hän pitää olla noin vaikeita. Just like me. No, minä opetan olopalle. Minä katsoo vähän täältä. Mitä? Mitä sulla on? Joo, toi ostoskiltani. Eiku. Logistiikkakiltani, se on tuolla apinalaisena. Eiku se on niinku siipi siihen apista. Joo, ne käsitään kaupungin suurimmaksi kauppakeskukseksi täällä pohjoisessa. Hellavesi on tullut melkein hävyttävän rikkaaksi näiden parin vuoden aikana. Mä tiedät mitä tarkoitan. Onko se vaan mä vai ottaako se kilta enemmän ja enemmän niitten osuutta? Niin, niinpä. Mä oon vaan tämmönen pikku kauppias, mutta ehkä se on vaan mustasukkaisuutta. Rakka olla. Mitäs täällä on? Oi, täällä on meidän majapaikka. Kyllä meidän melkein pitää majoittautua tänne vähän. Vähäks aika tolle. Ottaa pikku tirsa tossa noin. Mutta eiköhän tehdä juuri tällainen juttu. Mennään tuonne. Eikä ole kylmä. Onhan. Pyysitään nyt täällä. Sen! Me on siitä tehty. Eyshi. Imanoa nakanaka ii tatsuji datta. Ashita wa motto hayaku danna. Ii kagen na gooma ka to omotta kedo. Angai sou demo nai no ne. No joo joo, mutta eiköhän se olisi tässä niinku tämä jakso, joten me nähdään tuossa niinku seuraavalla kerralla. Myr, yes! Bye bye!